Hei, mä olen Satu Jaatinen, eurovaaliehdokas 108. Mä olin investointipankkiirina 25 vuotta Lontoossa ja nyt 7 vuotta ollut täällä kunta- ja aluepolitiikassa. Ja on sellainen aihealue, josta mä haluan puhua, josta mä haluaisin tehdä isot muutokset EU-hun meppinä. Mä vien teidät aluksi 1930-luvulle Amerikkaan, jossa oli ollut 29 vuonna valtava finanssikriisi ja sen seurauksena sitten tehtiin tällainen, työllistettiin ihmiset rakentamalla infraa, niin kuin teitä ja kouluja ja sellaista. Ja nyt meillä on ollut 2008 samanlainen kriisi ja nyt on sitten tämä vihreä siirtymä, joka vähän se niin kuin mallinti siitä, että saataisiin tätä talouskasvua sitä kautta. Sitten siellä 30-luvulla oli myöskin sellainen monopolilainsäädäntö tehtiin, jossa tällaiset valtavan isot yhdysvaltalaiset yritykset, jotka vei elinvoimaa pieniltä yrityksiltä ja nosti hintoja kuluttajille, ne poistettiin markkinoilta. Ja sitten 80-90-luvulla se monopolilainsäädäntö, niin sitä alettiin löysätä. Ja sitten alkoi syntyä samaan aikaan näitä tällaisia isoja pääomasijoittajia, joista niin kuin se suurin on tällä hetkellä BlackRock esimerkiksi, niin sillä on 10 000 miljardia varoja, kun esimerkiksi Yhdysvaltain valtiolla on vain 4 000 miljardia varoja. Ja Yhdysvaltain valtiolla on valtavat lainat, niin kuin kaikilla muillakin, Kiinoilla ja Euroopalla, ja ne tulee näiltä pääomamarkkinoilta ne lainat. Ja sitten kun yhdistetään nämä, että ei ole niin kuin enää sitä monopolilainsäädäntöä, on nämä valtavat pääomasijoittajat, jotka liikkuu täällä markkinoilla, niin Suomessa siihen mä oon kiinnittänyt huomiota, että siitä on tullut tietynlainen ongelma. Ja se täytyy muuttaa. Kilpailulainsäädäntö. On tilanteita, joissa esimerkiksi nyt pari vuotta sitten nämä isot sote-jätit, niin ne meni valtiolle ja sanoi, että jos ette nosta hintoja, niin me ei enää sitten vanhushoivaa toimiteta. Mikä on aivan absurdi tilanne. Valtio ei voinut muuta sanoa kuin, että nostetaan hintoja. Tai 25 vuotta jo nämä sote-jätit on ostanut pieniä yrityksiä, 10 pieniä yrityksiä markkinoilta pois per sote-jätti per vuosi. Ja se on vienyt kilpailua pois ja se tarkoittaa sitä, että yhä enemmän on sitä mahdollisuutta hinnoitella omasta lähtökohdastaan. Ihan absurdia sekin. No entäs maatilalliset? Siellä on kauppa, siellä on valtavan isot kansainväliset yritykset niin kuin Jaara ja Bayer lannoitteissa ja torjunta-aineissa, jotka ei nosta hintoja sen takia, että kun on inflaatiota, vaan sen takia, kun ne niiden voitot kasvaa vuodesta toiseen. Ja jos ajatellaan tätä tilannetta, niin verrataan esimerkiksi Ruotsiin, niin siellä ei nämä pääomasijoittajat ole niin kuin ajatellaan vaikka sotessa, niin siellä hoivaa on ulkoistettu julkiselta vaan joku 15%, kun Suomessa se on 50%. Ja siellä ne on ne pienet tuottajat, jotka tuottaa, kun Suomessa ne on ne isot. Eli se valtio ei ole niin kuin sellainen, tai kuluttajat, että ne joutuu ottamaan ne hinnat. Ja Ruotsi on muutenkin toiminut aika hyvin tässä suhteessa, että niillä niin kuin, jos ajatellaan nyt on ollut energiakriisiä ja siinä paljon ongelmia, tai nyt tämä iso metallipuumi, niin siellä on omissa käsissä niin kuin siellä on oma iso valtion kaivosyritys, joka tuottaa 500 miljoonaa tuottoja valtiolle osinkoina. Se on niin kuin 10 kertaa sen verran kuin meillä kaikki nämä ulkomaiset kaivosyhtiöt yhteensä. Ja siellä on omat sähkölinjat, omat sähköverkot. Siellä on oma sähköyhtiö, Vattenfall, valtio omistaa. Siellä on SSAB, jota me ihmeteltiin, että miksi se meni Suomesta Ruotsiin. Se menee sen ketjun takia, kun siellä on kaikki omissa käsissä. Eli SSAB, ruotsalainen yritys, metallinjalostaja, sitten jalostaa näitä sen vedyn kanssa, sen verkon kanssa, sähkön kanssa,
koska metallijarostus käyttää ihan valtavasti energiaa. Ja sitten se tuottaa niitä Volvoille ja näin poispäin. Ja sitten siellä on vielä se Northvoltti pohjoisessa, joka tuottaa akkuinnovaatioita ja akkuja, ja siihen on investoitu, se on ruotsalaisten käsissä, siihen on investoituneena sitten esimerkiksi investointipankkeja ja rahoittajina niin kuin Saksan valtio ja näin poispäin, mutta omissa käsissä, kun Suomessa päinvastoin se on niin kuin, näitä pääomasijoituksia odotetaan, että ne tulee sieltä ulkomailta ja niiltä pääomasijoittajilta. Ja mä sanoisin, että onhan se tiedossa, ettei kannettu vesi kaivossa pysy. Meidän täytyy pystyä luomaan siellä niin kuin Ruotsissa, että on niitä sote-tuottajia pieniä. Meidän täytyy pystyä pitämään niistä kiinni ja meidän täytyy saada sellainen oma yrityskanta, joka lähtee ihan omista lähtökohdista, jota ei ole synnytetty rahalla niin kuin joku voltti valtavilla pääomasijoituksilta ulkomailta ja sitten se myydään jonnekin ulkomaille, eikä se koskaan pääse kasvamaan isoksi täällä Suomessa ja työllistämään ihmisiä. Saksalaiset on myöskin pitänyt siitä omasta perheyrityskannasta todella hyvin huolta, maailman isoimpia siinä, että niillä on niitä perheyrityksiä, että siellä on semmoinen Mittelstandi ja tosiaan niin kuin, se talouden voima. Ja nämä kaksi on sellaista, jotka mä todella haluaisin, että EU puuttuu. Ryhtyy kannattelemaan, tuomaan sitä elinvoimaa, kaikkea sitä, mikä antaa elinvoimaa paikalliselle teollisuudelle, paikalliselle omavaraisuudelle, paikalliselle huoltovarmuudelle ja niin kuin pitää huolta, että kukaan ei pääse käyttämään meitä hyväksi siinä prosessissa.